Moi, tervetuloa uuden videon pariin ja mä oon Elli ja tässä videossa te pääsette seuraamaan mun tallipäivää tälleen kevään lopussa tälleen. Aloitetaan nyt sillä, että mulla alkaa tuossa kohta tosiaan tunti, niin mä käyn kysymässä Annikalta, että kellä hevosella mä meen, niin sitten voidaan hakea se hoitaa ja mennä tunnille. Ja tänään mä aion olla vähän fiksummin kuin muulloin silleen, koska vois sitäkin välillä koittaa. Vaikka se onkin aika tylsää. Mut joo. Annika, kellä hevosella mä menen tänään? Kellä? Ai hei Elli. No sä voisit mennä tällä nasulla tänään. Tässä mun vasemmalla puolella. Koska hän on nyt tosi silleen pieni ja se on tosi hyvä. Ja tänään me mennään tosiaan pieniä esteitä, niin sit sä pääset hyvin menemään niitä nasulla, koska se on tosi hyvä hyppäämään. Jee, kiva mennä nasulla! Näin, ja nyt mulla on tosiaan nasu tässä mun vieressä. Ja mennään nyt ottamaan ensin tää loimi pois ja annetaan sen vähän syödä. Ja sitten laitetaan varusteet. Niin, joo. Ja mä oon ostanut nasulle suojat, niin testataan, että onko ne vähän liian isot vai onko ne sopivat. Joten let's go! Näin, nyt mä sain ton nasun tähän kiinni, niin käydään hakemassa harjapakki. Ja harjataan nyt oikein kunnolla. Ja voitais ehkä, jos mä löydän ämpärin jostain, niin voitais vaikka pestä myös nasu, niin sit sen kelpaa mennä tunnille. Tai sit tunnin jälkeen, mä en tiedä ihan. Mutta tosiaan me mennään esteitä tänään, niin se on aika hikistä hommaa jopa. Ja me kuulemma mennään silleen 20-30 senttisiä tänään. Et ei mitenkään erityisen korkeita, mut höpinät pois ja hommiin. Kattokaa nyt miten hyvin nää matchaa nää kaikki jutut. Ihanaa oikeesti pinkkiä, se sopii niin hyvin kevääseen. Mut nyt otetaan loimi pois ja aletaan harjaamaan. Nonni, noin. Milläköhän me voitais aloittaa harjaamaan? Mä otan tän ruskeen tästä nyt. Harjattu, sit varusteet ja sitten ois jo tunnin aika. Ja tuolla on nyt jo muita kentällä. Oho, mä en osaa pitää enää kameraakaan kädessä. Mutta siis joo. Niin tuolla on jo muita tuntilaisia valmiina, kun niillä on 2 tuntia putkeen. Mut nyt aletaan varustaa. Niin mä käyn nyt hakea satulan. Niin nähdään sit, kun mä oon hakenut satulan. Nyt mä sain nämä varusteet tähän tosiaan. Ja sit voitais varustaa vielä nasu ja mennä tunnille. Näin, nyt mä sain varustettua nasun. Sit voitais nousta selkään. Ja mennä sinne tunnille nyt sitten. Tai no, siellä vissiin kootaan vielä esteitä. Niin voitais käydä vaikka maastossa alkulämmittelyillä tai jotain. Mä käyn kysyä Annikalta. Joo, sopii se kyllä Elli. Että vois se käydä siellä maastossa vähän alkulämmittelyllä. Vähän ravia, mutta enimmäkseen sitten käyntiä. Ja voit sä pikkusen laukkuakin ottaa. Kiitos! Näin, nyt mä oon tosiaan selässä. Ja tosiaan mulla ei nyt ollut mahdollisuutta laittaa satulaa, koska siis mun jalat on niin lyhyet. Jalostimia ei saa niin pienille säädöille, niin mun on nyt sitten pakko mennä ilman satulaa. Niin toivotaan nyt sitten, että pystytään pystyssä ja esteitä kun sitten mennään niin, että pysytään selässä, mutta nyt mä lähden sinne alkukäynneille. Lähde vaan, hyvä. Me nytten palattiin tallille, niin nyt olisi varmaan ne esteet sinne koottu, niin nyt me mennään sinne estetunnille sitten. Kävikin ilmi, että se tunti, mihin mun olisi pitänyt mennä, niin mä olin liian kauan siellä maastossa, niin, ja nyt täällä alkoi vähän ukkostaa ja satamaan, niin se siis tosiaan se tunti peruttiin, tai no ei se silleen peruttu, mutta mä olin myöhässä sieltä, niin nyt mä en voi enää mennä sinne, joten tää video alkaisi nyt olla tässä tosiaan, joten mä oon pahoillani, mutta ensi kerralla mä teen estekisavideon sit varmaan, mutta
Moikka! Tilaa ja tykkää kanava. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!